Ovessa on kaksi ruuvia, jotka menee tämän oven läpi, niin meillä on nyt tässä kohtaa kaksi vaihtoehtoa. Me joko tämä niin kutsuttu oven ulkopuoleinen avainpesän hela, me joko teipataan se kiinni tähän oveen, eli meillä tarvitsee olla tässä teippirulla. Ja nyt me varmistetaan vielä, että tämä on yöasennus. Kaksi ruuvia ja meillä on vääntönuppi nyt tässä kädessä. On tärkeää katsoa nyt sitten tämä vääntökara, joka menee tuonne tuon lukkorungon sisään, että se on 90 asteen kulmassa tähän oveen nähden. Me voidaan tässä kohtaa varmistaa, että meillä menee kaikki hyvin. Se on siinä. Ruuvit tulee läpi. Ja voidaan täältä sitten lähteä katsoa, että saa päästään oikeisiin ruuvin kohtiin. Ja nyt kun siellä on tuo teippi toisella puolella, niin meillä pitäisi tässä lähtökohtaisesti nyt täsmätä tämä, mennä suoraan sinne kierteeseen. Se on siinä, se on kiinni. Se on valmis. Ei ollut hirveän paha. Hei,